kaikille. Mulla on tässä kolme runoa. Ensimmäinen on Aale Tynnin Puutarhurin laulu. Minä kylvän vihreän nurmikon, joka kasvaa apilaa. Ja vehmaalta tuoksuu tarhassa, kun tuuli puhaltaa. Älä huolehdi turhaan, tarhuri. Saat siemenet riittämään. Ja voi kukkia kasvaa varmasti, vaikka et kylväkään. Minä ruusun istutan tarhaani. Vahvan, jalorunkoisen. Ja kun ruusu nukkunsa aukaisee, minä sitä koko päivän ihailen. Älä huolehdi turhaan, tarhuri. Saat ruususi kasvamaan. Ja sen piikit tunnet varmasti, vaikka ei kukka aukeakaan. Ja lintulautoja sadoittain laitan puihini korkeisiin. Ja lahorasta aamulla laulavat, minä herään säveliin. Tämä nyt hankalaa. Eikö paljon vain? Toisena minulla tässä on Helmi Latvan runo Metsässä. Hän on ajatellut erilaisia puita ja miten nämä puut kommunikoivat keskenään. Kuusi on kunnalla kuninkaana, hallitsee synkkänä valtiana. Ei auringon säteetkään pääse sen alle, voimansa tunnossa mahtailevalle. Vaan suurempi sentään on mäntyjen luku, me vihreän kullan kuuluisa suku. Rahasampona olemme synnyin maamme, tehtaiden pyörät pyörimään saamme. Mitähän kesä ilman koivua oisi, ja mikä muu tuoksut ja tunnelman toisi. Laitetaan vastat, mahloja juodaan, juhannusjuhlaksi pihoille tuodaan. Vaan kuka on kaunein, pihlaja haastaa, veripuna marjat, syksyiset ruskat, valkoiset kukat rönsylemässä. Missiksi aivan kelpaisi tässä? Rinteessä harmaa haapaparka, tärisee, papisee pelkurijarka. Kuinkahan lieneksi tällaiseksi luotu, kun toisille arvokkuutta on suotu? Kataaja, piikkäs käkkyrä pieni, vihastuu aivan. Kuulkaapas noita itsensä kehujia kerskailijoita. Kirves kun käy tai myrskytuuli, maahan ne kaatuu, lahoja maatuu. Minä tässä vahvin lienen, vai oisko koskaan kukaan kuullut, että kataaja ois taittunut myrskyjen mukaan? Ihmeissään lintu. Mitä minä kuulin? Täällä kun sopusoinnun asuvan luulin. Vaan niin se on taivahan kannen alla. Sama taistelu vallasta. Kaikki alla. Sitten minulla on kolmantena Aleksis Kiven
Timon laulu. Tai tämä on oikeastaan niin kuin oravan laulu. Timo sen on varmasti sitten ajatellut. Ja suonette minulle, että meinaan laulaa sitten osan. Makeasti oravainen makaa sammal vuotessansa. Sinnepä ei hallin hammas, eikä metsämiehen ansa ehtineet milloinkaan. Kammiostaan korkeasta katselee hän maailman piiriin. Taisteloa allans monta, avuoksa rauhan viiriin. Päällänsä liepoittaa. Mikä helo onnellinen keinuvassa kehtolinnas, siellä kiikkuu oravainen armaan kuusen äidin rinnas. Metsolan kantelle soi. Siellä torkkuu heiluhäntä akkunalla pienoisella. Linnut laulain taivaan alla saattaa hänet iltasella. Unien kultalaa. Unien kultalaa. Kiitos.